Kaikilla yli 10 hengen työpaikoilla työntekijöiden tulee valita työsuojeluvaltuutettu ja 2 varavaltuutettua, joiden valinta ja asema perustuvat lainsäädäntöön. Valtuutetun toimikausi on 2 vuotta, ellei pidemmästä toimikaudesta ole erikseen sovittu. Työsuojeluhenkilöt ovat luottamustoimessa, joka pitää sisällään monipuolisia työtehtäviä liittyen työpaikan turvallisuuteen, riskien hallintaan ja työterveysasioihin. Valtuutettu toimii vuoropuhelussa ja yhteistoiminnassa työnantajan, työntekijöiden, työterveyshuollon ja liiton kanssa. Tervetuloa opiskelemaan Murikka-opistoon. Mä oon 18 vuotta tehnyt valtuutettu töitä, niin en päiväkään kadu enkä vaihtaisi pois. Työsuojelutehtäviin kannattaa yrittää, koska siinä pystyy aidosti vaikuttamaan omaan työympäristöön, luomaan työhyvinvointia. Työsuojelutehtävä on oiva näköalapaikka yrityksessä viedä asioita eteenpäin. Lähde mukaan työsuojelutyöhön. Yhteistyöllä tapaturmat ja ammattitaudit ovat estettävissä.